Kirjoitan ilmaan haloo ja katson teknologian sineen. Se loistaa sun kasvoille valo, kuiskaan hiljaa sun nimeä. Missä sun mieli vaeltaa, viidakossa vai valtamerillä? Puhut jo jostain muusta, vaikka mun lauseesta on puolet jäljellä. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Odota sulkematta puhelinta. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Yritä myöhemmin uudestaan. Vaadit kertomaan uudestaan, mikä se juttu oli, mitä et kuullut. Kierretään ympäri ongelmaa, mitä reittien tähän on tultu. Kenen jutuille mahdat nauraa, kenen neuvoja kuuntelet? Voisinko ihan hetken odottaa, kun testaat nopee, mikä eläin olisit? Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Odota sulkematta puhelinta. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Yritä myöhemmin uudestaan. Tavoittelemanne henkilö seuraa toista todellisuutta. Odottakaa luopumatta toivosta. Halo, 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 halo. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Odota sulkematta puhelinta. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Yritä myöhemmin uudestaan. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä. Valitsemaanne ihmiseen ei juuri nyt saada yhteyttä.